Siis juttuhan on, kattokaa, meillä on täällä Samsungin uusi B2100 luuri. Miksi täällä on tää snorkkeli? Se selviää myöhemmin. Mä oon aina halunnut ottaa koodin kaverille, joka asuu kuplassa. No niin. No mitä mä saan vastaa tuota puhelimeen? Älä mä vastaan sulle, kato. Okei. Kuuluuko Jukka? Sulla on niin kuumat jutut, että mun kupla on menossa aivan huuruun. Musta tuntuu, että pitää ruveta jäähdyttämään. Pikkuhiljaa siellä rupeaa fiilis viilenemään, mutta ei haittaa, tää muuttuu pool partyksi. Kuuluuko? Yhteys on auki vielä. Saakeli kun näin suusis snorkkelee, se on tuollainen turvanuppi. Mikä meininki? Areta, mä voin laulaa sulle jotakin. Lihavat tollet posia ei ne keksi. Muille kepposia kun on runsas lihainen, niin ei oo vihainen. Woo! Hei, kuulee oikeesti. Mitenkäs tuo hengityspuoli? Jos mä peitän täältä, niin kuinka pärjätään? Hei, mutta Jukka, jos tulee hätä, niin puhu luuriin. Olisiko Jukka aika palata veden pinnalle? Onneksi Jukka on aina kehuttu, että se on niinku fiksu, mihinkä ikinä se meneekin. Kato, mä voin beatboxata. No niin! No niin. Ja siis hyvin toimii. Testi oli täydellinen. Hyi saakeli, mä melkein hukuin tänne kuplaan. Älkää koittako täältä kotona. Kuinka tää saa pois päästä? Ei sitä saa. Se on kerran laitettu, niin se on siinä.